Joku tulee. Hei, mitä tälle tapahtuu? Hei Nami Puppeli, onks sä kunnossa? 112. Hello, täällä on joku puukotettu. Täällä pöykkälässä. Hei, minne se mulukku meni? Hei mulukku! Hei, mitä täältä löytyy? Puukko. Mikähän vitun puukko tää on? Hei Nami Puppeli, onks se kunnossa? Vittu, mä tapoin se! Lähdenpä virpomaan, että saan rahaa huumeisiin. Tästä joku risuu vaan matkaa. Mikä sinä mahtaa olla? Niin? Saako virpo? Saa. Virvo varvoja niiden aivan hynää. Tuis tänne sisälle, niin saat jotain muuta! Sainpa sinut! Amoitkin kahvia. Ai, uusi lehti. Vahvaa kuin saatana. Oi, paava poika. Tänään lähden kuokkimaan hänen juhliin. Mutta aika WCC. Pesuainetta! Voit tehdä niin.
kuin Paavolle.